Riikka odottaa kovasti seuraavana vuonna alkavaa 7. luokkaa. Moni Riikan luokkalainen on jo pussannut ja jopa seurustelee. Mutta Riikalla ei ole vielä ollut poikaystävää. Kukaan oman luokan pojista ei oikein kiinnosta, mutta Riikka ei haluaisi aloittaa yläkoulua ainoana tyttönä, joka ei ole vielä seurustellut. Riikka päättää kirjautua Lärvikirjaan, sillä hän on kuullut kavereidensa saaneen sieltä monilta söpöiltä pojilta kaveripyyntöjä. Yksi Riikan tuntema yläkouluikäinen tyttö sanoo löytäneensä sieltä jopa poikaystävän. Riikka rekisteröityy Lärvikirjaan ja laittaa sinne kuvia muun muassa luokkaretkeltä. Riikka ajattelee, että kivat muistot on hauska jakaa Lärvikirjakavereiden kesken. Luokkaretkihän oli paras reissu, mitä hän oli koskaan tehnyt. Lärvikirjatilin vasta-avannut Riikka täkää luokkaretkeltä otettuihin kuviin kaverinsa Iidan, jolla myös on Lärvikirjatili. Pian sekä Iidan että Riikan kaverit alkavat kommentoida kuvia. Yksi Iidan kaverista kysyy Riikasta, että kuka toi tyyppi on, jolla on tosi nolot vaatteet. Iida vastaa, että koulukaveri, jonka kanssa oli pakko hengata. Kaveri jatkaa vielä haukkumista ja kirjoittaa, että mä en kehtaisi liikkua tollaisen tyypin kanssa. Riikka alkaa nolottaa ja hävettää. Moi! Mä olen Nettiporo Mirtsu. Sitä vaan piti sanoa, että jos joku tässä itsensä on nolannut, niin tuo epäkohtelias kommentoija. Voit onneksi varmistaa Lärvikirjan asetuksista, ketkä kuvasi näkevät ja ketkä niitä voivat kommentoida. Ja hei! Yksi juttu vielä. Kato, mulla on tällainen kaveri. Morjesta, mä olen nettipoliisi Foppa. Tiesitkö, että laki suojelee ihmisiä kunnianloukkauksilta, joita myös julkiset nimittelyt netissä voivat olla? Kannattaakin siis olla erityisen tarkkana, mitä netissä kirjoittelee. Lärvikirjassa on myös toiminto, jolla voit ilmoittaa sivuston ylläpitäjille loukkaavista tai asiattomista jutuista. Toki voit olla yhteydessä myös meihin nettipoliiseihin. Äläkä missään nimessä unohda, että ihan ensimmäisenä kannattaa ilmoittaa asiasta vanhemmille tai opettajalle. Luotettavat aikuiset auttavat aina. Eikö se ookin komea ja fiksu? Ilkeästä ja asiattomasta nimittelystä mielensä pahettunut Riikka päättää muuttaa Lärvikirja-asetuksensa niin, että vain omat kaverit näkevät hänen valokuvakansionsa, eikä hän aio enää laittaa muista ihmisistä kuvia nettiin ilman heidän lupaansa. Profiilikuvakseen hän valitsee mahdollisimman edustavan otoksen ja kirjautuu viattomalta tuntuvaan treffipeliin. Pian Riikka alkaakin saada kaveripyyntöjä kivan näköisiltä pojilta, jopa ulkomaalta saakka. Olisikin aika jännää, jos olisi ulkomaalainen poikaystävä. Jotkut näyttävät kyllä aika vanhoilta, mutta mukana on myös nuorempia. Riikka ottaa osan heistä kavereikseen, kuten myös suomalaisen Nikon. Niko vaikuttaa todella kivalta ja on vain vuotta vanhempi. Niko alkaa tökkäillä Riikkaa ja Riikka tökkäilee takaisin. Lärvikirjaan tilin avannut Riikka saa pian yksityisviestin Nikolta, joka kyselee, onko Riikka sinkku. Kun Riikka vastaa, että on, ehdottaa Niko tapaamista. Vau, mikään ei olisi siistimpää kuin yläkoulussa oleva poikaystävä, Riikka ajattelee. Riikka ja Niko sopivat treffit perjantai-illaksi. Riikka valehtelee vanhemmilleen menevänsä kaverin luokse katsomaan leffaa, sillä äiti on sanonut, että Riikan tulee aina kertoa, missä liikkuu ja kenen kanssa, jotta vanhemmat voivat tarpeen tullen tulla hakemaan. Vaikka Riikka on kertonut rehellisesti Nikolle olevansa 12-vuotias, hän haluaa hieman meikata, jottei vaikuttaisi Nikon silmissä niin nuorelta. Riikka ottaa äitinsä meikkipussista ripsivärin ja huulipunan ja alkaa meikata. Nyt järki käteen! Yksin ei kyllä kannata lähteä tapaamaan tuntematonta ihmistä, josta ei tiedä yhtään mitään. Riikka alkaa itseäänkin hieman pelottaa, ja hän laittaa tekstarin parhaalle kaverilleen, joka lähtee kuin lähteekin Riikan mukaan. Riikka vannottaa kuitenkin ensin kaveriaan, ettei tämä missään nimessä saa kertoa kotona, kenen kanssa on menossa ja minne.
Riikka lähtee kaverinsa kanssa tapaamaan netistä löytämäänsä vuotta vanhempaa Nikoa. Treffipaikalla ei näy kuvan poikaa missään. Sen sijaan puun takana kurkkii aivan Riikan luokalla olevan Antin näköinen poika, joka ottaa tytöstä kännykällä kuvia. Tytöt ymmärtävät, että heitä on huijattu. Ei ole olemassakaan ketään 13-vuotiasta Nikoa. Pian pusikosta kuuluu tuttua naurua, kun Antti ja 2 muuta luokkakaveria nauravat tytöille. Antti uhkaa laittaa kuvat meikatusta Riikasta nettiin niin, että kaikki muutkin näkevät. Nyt tämä poro on kyllä sarvistaan aivan sekaisin. Mitä tällaisessa tilanteessa kuuluisi tehdä? Nettipoliisi tekee paljon työtä sen eteen, jotta ymmärrettäisiin, että kaikki ei ole netissä siltä, miltä se näyttää. Mutta koska duunia on paljon, on teidän itsenekin osattava harkita turvallisuusasioita joka kerta, kun käytätte nettiä. Ja muistakaa aina, että koska vanhemmillanne on teistä vastuu ja huoli, on hyvin tärkeää, että he tietävät, missä te oikeasti pyöritte. Riikan bestis lohduttaa paljastamalla, että ei hänelläkään ole oikeasti ollut vielä poikaystävää, niin kuin ei monella muullakaan heidän luokallaan. Puheet ovat aina isoja, mutta totuus jotain aivan muuta. Sitä paitsi, yläkoulussa tytöt varmasti tapaavat kivoja ja söpöjä poikia, jotka eivät kiusaa tai huijaa.